sinä vaan siellä rauhassa. Ei sun tarvitse tänne tulla. Mä teen tämmöstä ASMR-videosta. Voit nukkua ihan siinä pörrätuolella vieressä. Mä tuo tänne mesottamaan. Puhu meidän kissalle. Mä tein siis hänen kanssa aamulla videon. Tai tein vasta ehkä neljässä erässä sen videon, koska kissa mesotti niin paljon. Niin katsotaan, tuleeko tästä mitään. Mulla on myös vähän kahvia. Otapa Ida sinäkin kahvia. Joo, kuulkaas. Arvatkaa, mitä mulle kävi. Poika tuli koulusta vähän aikaisemmin kotiin päänsäryn takia. Ja mä menin sen kanssa lepäämään, kun hän olisi, että minä en ole jolla yksin, kun se on pieni. Mä menin hänen kanssaan lepäämään yläkertaan. Mä laitoin vielä herätyksen soimaan 45 minuutin päästä, jos mä nukaan. Suora leikkaus 2,5 tunnin kuluttua, kun mä oon sellainen. Että missä mä oon ja kuka mä oon. Eli mä olin nukahtanut tosiaan 8,5 tunnissa siihen. Ja voin kertoa, että silloin kun pojalla on päänsärky, niin ei hänhän nyt sit nukahtanut. Minä nukahdin, mutta meni se päänsärky näköjään niinkin ohi. 2,5 tuntia vetelin kuule tuolla työajalla päikkäriä kalloa, että heippa tie ei ole. Mutta sit mä tässä just mietin, että ehkä mä tarviin sit. Että ehkä nyt oli sellainen hetki, että kun alkaa pikkusen asiat järkkääntyä ja muuta, niin ehkä nyt oli semmonen momentum, että piti ottaa vähän päikkäriä. Kyllä se vähän tuntui, että voi hyvänä aika. Mutta sitten toisaalta mun pomoni on sanonut, että hän nukkuu joka päivä pikkupäikkärit. Että siihen jopa kannustetaan ylemmiltä tahoilta. Niin eikä enää ruoski itseäni tästä sen enempää. Mutta joo, kuulkaas ihmiset. Mulla on muuten tuossa noin uusi tuotejuttu, mitä mä ajattelin teille näyttää. Mä en tiedä, saaks mä nyt naputeltu, kun toi yksi katti tulee ja sit se luulee, että mä jotenkin sitä härnää, niin se tulee tänne räpeltämään niitä. Meillä on tosiaan kissa, mutta mä tein siitä videon, niin ehkä tässä videolla nyt enää puhu siitä, mutta ihana pieni bengalin kissa nimeltä Vivien on muuttanut meitä. Mulla koko aamupäivä semmonen ihme kylmä ja silleen, että paleli vähän niin kuin ääreisverän kierto oli niin kuin huono ja jotenkin sellainen. Oli vaan niinku semmonen väsy, kroppa oli tosi väsynyt jotenkin. Ja mulla on vähän nyt ruokavalioa tässä päällä, kun mä nimittäin sain semmoset yhdet tulokset tuolta jumppa paikalta. Siellä on semmonen inbody-mittaus, niin saakeli. Sinne oli ilmestynyt 3 kiloa läskiä jostain. Niin pikkusen vähän lähti ärsyttämään se sitten. Niin nyt mulla on vähän silleen, mä vähän noita herkkuja tosta snips mun ruokavaliosta ja muuta. Ja sitten vähän ylipäätään semmoista niinku kevensin sitä. Niin sit se muutos meinaa kans olla sellan, että se saattaa saada kropan vähän silleen pistää kampoihin. Et kroppa on ollut sillä lailla, että missä mun säännön ne suklaannokseni. Ja tälle. Niin tuota. Sen inbody-mittauksen sitten kävin tekemässä. Mä voisin itse asiassa vähän analysoida tehdä niitä tuloksia, kun se on aika mielenkiintoista. Mulla on nyt viime syksyllä tehnyt tässä keväältä, niin 3 kiloa lisää tullut. 3 kiloa. Siis mä mietiskelen sitä, niin kuin, että on mulla lihastakin tullut lisää, että totta kai sekin on niin kuin totta. Mutta ja mä en oikeastaan välitä tosta yhtään tosta niin kuin vaan lukemassa. On mulle ihan se ja sama, mitä se painaa, kun mulla on hyvä olo. Mutta sitten sen emmetin tuloksen mukaan mun viskeraalirasva, joka on tuossa keskivartalolla oleva rasvaköntsäkin, niin se oli nyt taas jotenkin sillä noussut arvon arvaamattomaan. Mitä emmettiä? Mä en oo kuitenkaan mikään ihan hirveä isokokoinen ihminen, mutta siltikin sinne oli tullut huolestuttavia lisäyspylpyröitä. Ehkä mä tein siitäkin erikseen videon ja vähän analysoidaan että mitä kaikkea yllättävää siellä oli vai oliko mitään. Mut meikäläinen tosiaan siitä sitten sisuuntui ja nyt päätin sitten, että teen vähän ruokavaliossa pieniä käännöksiä. Olen ennenkin näin tehnyt, en tee siis todellakaan mitään radikaalia. Että vähän lähinnä silleen, että mä annos koko ajan kattoo ja sitten ei syö mitään paskaa, niin sillä se lähtee. Näytän teille tässä samalla tuotteita, mitä
tossuja ja minäpä ajattelin sitten, että minäpä näitä ostan ja kokeilen. Ostin paria erilaista nyt tavalleen. En oikein tiedä, onko tämän vani. Ehkä mä taidan siirtää tämän tyttärelle. Estar
CVR-kokeessa, niin piti mennä semmoisella paastosokerella, tai ettei aamulla syönyt mitään riepoliaan silleen, että minulla on kyllä maha kipeä ja vähän todellakin huono olo, kun minä en ole syönyt mitään. Sitten se päänsärky sieltä losahti sitten myöhemmin vielä päällä, mutta nyt se on taas niinku menossa parempaa. Mutta poika sanoi myös, että äiti, että mä en näe enää mun silmälaseella mitään. Sain varattua tuon Nissanille sitten perjantaille ajan. Voi hyvää päivää, mitä kaikkea täältä milloinkin tullut. Sain yhdeltä teistä yllätyspaketin, mikä on ihan mahtavaa. Ja siinä lukee päällä lähettäjän nimi, mutta mä en löydä tuolta inboxista jostain ollenkaan. Mä missä se hetkinen, tuliko se mulle kuulla tuolta sähköpostin kautta, taisi ehkä tulla. Yksi teistä lähetti mulle salapaketin ja mä mietin, miten mä en löydä täältä inboxista, niin kuin Instagramin inboxista. Mulla on se Taija Berryil ASMR Instagram, niin miten mä en löydä sitä täältä, mutta tulikohan se kuule, saisi tulla mailille. Eli kiitos sinä, Ihana, joka lähetit mulle sen yllätyspaketin. Se on ihan mielettömän hieno. Mä muistelen sellaista, että sitä ei mä kysynyt, että voiko sitä julkaista, niin se oli tarkoitettu mulle niin kuin ihan yksityisesti. Niin mä en tee sitä nyt erikseen paketin avausvideota, mutta se on tullut perille ja siellä on niin hienoja niin kuin taijamaisia juttuja ja ihania herkkuja, joten olen niistä kovin kiitollinen. Kiitos kun laitoit ja ajattelit tästä sulle paljon kevät terveisiä. Joo, kivoja juttuja on tullut kyllä niin kuin, ja te olette kyllä niin parhaita. Mä oon monta kertaa miettinyt, niin kuin, että kun teille en näitä tehdä, että en mä nyt näitä yksinään täällä niin jaksaisi lätistä, vaikka tää vähän semmoinen päiväkirjamainen onkin. Niin en mä silti niin kuin yksinään jaksaisi täällä näitä lätistä, että teille mä näitä teen. Ja siellä te ootte. Se on musta aika ihana. Sitten meidän Kaaren Body Shop lopetti. Siellä oli myytiin viimeiset tuotteet pois halvemmalla, niin tällaisia sieltä pongasin. Nää lukee nyt tällä typerästi väärinpäin, kun tää kääntää tää ruutu nää, mutta Body Shopin Vitamin E Moisturizer Cream All Skin Types ja sitten Body Shopin Sugar Body Scrub, eli tämmönen, jolla voi kuoria ja sitten tämmöstä rasvaa. Ja mä oon nytten käyttänyt apteekin kasvorasvaa pidemmän aikaa johtuen tosiaan siitä iho-ongelmasta. Tämä muisto, mulla on ollut tätä ennenkin. Tää oli mun iholle hyväksyttävää, tai ihoni hyväksyi tämän ihan moitteetta, niin ostin nyt sitten tätä. Ne apteekin kasvovoiteet tai kasvorasvat, niin ne saattaa olla myös todella kovan hintaisia. Elikkä semmonen pikkuinen purnukka on 30. Toki ne on tutkittuja ja hypoallergisia ja kaikkea, mutta on ne kyllä aika kalliitakin. Ja sit se apteekin perusrasva, niin se taas ei niinku tunnu toimivan.
semmoisia sormitaputuksia, tapsuttelua. Yes.